No heippa kaikille. Mun nimi on Susanna ja mä toivotan sinut tervetulleeksi meidän pienelle tarotkurssille jälleen. Ja meillä on vuorossa osa numero 6 ja aiheena on Kuka on kuka? Tämä on tosi mielenkiintoinen aihe. Tämä on yksi useiten kysytyistä kysymyksistä koskien tarottulkintoja. Se, että nyt mulla on täällä, hei, täällä mun tarot pöydässä, niin mulla on täällä 2 tulimerkkiä. Et kuinka mä tiedän, kuka on tämä kuningatar ja kuka on tämä kuningas? Ja onko näistä niinku joku minä itse kenties? Eli kuinka minä pystyn kertomaan tarot tulkinnasta, että kuka on kuka? Kun me puhutaan hovikorteista, eli läheteistä, ritareista, kuningattarista ja kuninkaista, niin tätä me usein ihmetellään. Ja nyt me hypätään ikään kuin tässä välissä sen vuoksi jo korttien pariin, jotta me saadaan tältäkin osin kaikki epäilykset poistumaan meidän tieltä. Koska meillä oli edellisessä videossa aiheena tämä epäilyksien poistaminen, ja tämä liittyy siihen samaan aiheeseen. Eli me puhutaan tietenkin kaikista korteista ja niiden merkityksistä tarkemmin vielä myöhemmin. Mutta nyt tämä video on nimenomaan liittyen epäilyksiin. Eli. Me selvitään tässä kohtaa epäilyksistä käyttämällä muutamaa eri tekniikkaa. Eli jos meillä on esimerkiksi pöydässä useampi kuin yksi kuningas, niin me ihmetellään, että onko nämä nyt uusia ihmisiä vai onko tämä minä, koska kaikki kortit, joissa on kuvattu ihmisiä tarotpakassa, voi merkitä monia monia asioita. Monia eri asioita. Ne voi tarkoittaa sitä, että kuinka sun vaikka pitäisi lähestyä jotakin asiaa. Kuinka sun pitäisi vaikka suhtautua johonkin asiaan. Pitäisikö sun suhtautua nyt tähän asiaan, jota kohti sä oot menossa, niin miekkojen kuninkaan tavalla? Vai pitäisikö sun suhtautua nyt tähän asiaan vaikka lanttien kuningattaren tavalla? Sitten ne voi tietenkin merkitä muita ihmisiä. Ne voi tarkoittaa sinua, eli sitä, miltä sun oma energia näyttää. Sitten ne voi tarkoittaa useita eri ihmisiä sun elämässä. Ne voi olla uusia, ne voi olla menneiden elämien ihmisiä. Kaikki nämä epäselvyydet koskee siis usein just näitä kortteja. Näitä meidän niin sanottuja hovikortteja. Ja kun sä teet tulkintoja, niin susta tulee parempi siinä, että sä tiedät, että onko joku kokonaan uusi ihminen vai onko joku ihminen ollut jo aiemmin tämän ihmisen elämässä, jolle sä sitä tulkintaa teet ja niin edelleen. Eli susta tulee hyvä siinä kyllä, mutta nyt mä annan tässä muutaman keinon, joilla sä pystyt käsittelemään tätä asiaa, vaikka sulla ei olisi paljoakaan kokemusta tarotkorteista tai tulkintojen tekemisestä. Eli ensimmäiseksi, tämä on tosi tosi tärkeä. Ehkä se kaikkein tärkeä. Ennen kuin susta tulee harjaantuneempi korttien kanssa, niin käytä sellaista korttien jakotapaa, josta löytyy jokin tietty merkitys jokaista korttia varten. Se on kaikista varmin ja yksinkertaisin tapa olla selvillä tästä. Eli käytä sellaista pöytää, sellaista jakotapaa, josta löytyy jokaiselle sun nostamalle kortille jokin etukäteen määritelty ja tarkka merkitys. Kun sä teet näin, niin sun on ihan valtavan paljon helpompaa ymmärtää. Eli esimerkiksi otetaan vaikka esimerkiksi sen niminen jakotapa, sen niminen kuvio kuin kelttiläinen risti. Se on tosi yleinen. Niin siinä esimerkiksi ensimmäinen kortti merkkaa sinua, toinen kortti merkkaa sun ympäristöä
joka siis tarkoittaa sitä tilannetta, jossa sä ylipäätään oot. Sitten kolmas kortti on merkitykseltään sen niminen kuin mahdollisuus. Neljäs kortti on se, mitä universumi koittaa sulle kertoa tällä hetkellä. Sitten viides kortti on ajoituskortti. Ja sitten se merkitsee myös sitä informaatiota, joka on sen koko kyseisen tilanteen taustalla. Eli se on se informaatio, joka on sen koko tulkinnan taustalla. Tämä viides kortti. Sitten kuudes kortti on lähitulevaisuus. Seitsemäs kortti on lähimenneisyys. Kahdeksas kortti on sitä, kuinka muut näkee sut tässä tilanteessa. Kuinka muut näkee sinut. Sitten yhdeksäs kortti on tulevaisuus. Semmoinen tulevaisuus, joka on tapahtumassa niin kuin heti välittömästi, per heti. Se tulevaisuus, joka on niin kuin ikään kuin ihan nyt tässä hetkessä, jopa tänään, tunnin kuluttua tyyppisesti. Sitten kymmenes kortti on toiveet ja pelot kortti. Ja 11. kortti on lopputulos nimeltä tai merkitykseltä. Ja sitten silloin, jos mä teen tulkinnan tällä jakotavalla, niin mä otan kortin myös aina pakan alta. Niin kuin te näette mun ottavan noilla mun muillakin videoilla, jos te olette seurannut mun kanavaa. Eli mä otan aina sieltä pakan alta myös lisäksi kortin, joka kertoo mun omasta alitajunnasta. Se kertoo mun haluista, se kertoo mun toiveista, se kertoo mun peloista, se kertoo mun tarpeista. Eli se kertoo sen meidän 10. kortin lisäksi meille myös näistä. Sitten tämä pakan alla oleva kortti voi tarkoittaa myös sellaisia energioita mulle, joita mä en vielä näe. Niitä energioita, joita mä en näe. Ja sitten yleensä mä teen vielä sellaisen tämän ylimääräisen jutun lisäksi, on ylimääräinen tämäkin, että mä teen niin, että mä selvennän sitä 11. korttia, eli sitä, joka oli se lopputulos. Mä selvennän sitä vielä lisäksi 3 kortilla. Eli nyt jo, kun me tehdään tulkinta tällä tavalla, niin me pystytään antaa jokaiselle kortille tarkka merkitys. Tämä on se esimerkiksi. Tämä on nyt se, mitä mulle on tulossa. Ja jos me nyt sitten nostetaan siihen kohtaan hovikortti, niin silloin me tiedetään. Me tiedetään. Ja sitten me voidaan taas selventää. Jos meistä tuntuu, että että nyt näyttää siltä, että joku tulimerkkinen on tulossa täältä mua kohti, niin sitten taas selvennetään. Eli kaikkein tärkein osuus on se, että toimi niin, että sulla on niin kuin tarkasti määritelty merkitys olemassa jokaiselle kortille, jonka sä nostat siinä sun tulkinnassa. On olemassa tosi upeita tulkinta, tämmöisiä jakotapoja, joissa on määritelty ihan tarkasti jokaisen kortin merkitys. On olemassa paikka omille toiveille ja peloille. Sitten on olemassa vaikka, että nämä asiat on tulossa minulle, ja vaikka, että tämä on se paikka, joka kertoo sen, että mitä toi toinen ihminen tuntee mua kohtaan. Eli sä voit käyttää erilaisia jakotapoja, jotka sopii parhaiten sen sun kysymän kysymyksen kanssa yhteen. Eli taas lähdetään liikkeelle siitä, että tärkeässä asemassa on se kysymys, mitä sä oot kysymässä. Sitten sen kysymyksen mukaan sä valitset sen jakotavan. Eli pidetään huoli siitä, että se meidän jakotapa sopii yhteen sen meidän kysymyksen kanssa. Ja mä tuun näyttämään teille tällä kurssilla erilaisia jakotapoja, jotka tulee varmaan auttamaan sua tässä asiassa, mutta sä löydät niitä ihan mielinmäärin. Niitä on aivan, siis aivan valtavasti olemassa erilaisia jakotapoja. Sä löydät niitä ihan täältä Googlen ihmeellisestä maailmasta ja varmaan YouTubestakin. Sitten seuraava asia. Kysy. Kysy niiltä korteilta. Kun se kuningas ilmestyy sulle sinne pöytään,
Tai kun se kuningatar ilmestyy sinne, kun se hallitsijatar ilmestyy sinne, kun se maljojen lähetti ilmestyy sinne, niin kysy. Kysy, että kuinka tämä kuningas tähän liittyy. Ja sitten käytä selventävää korttia. Kysy, että mikä merkitys tällä kuninkaalla on minun elämässä. Sä voit myös kysyä, että onko tämä joku uusi ihminen. Mä tuun antaan teille listan niistä korteista, jotka tarkoittaa kyllä-vastausta ja mitkä tarkoittaa ei-vastausta. Eli jos sä kysyt, että onko tämä uusi ihminen, niin sä saat vastauksen, että kyllä tai ei. Tai onko tämä joku, jonka kanssa mä oon ollut tekemisissä entisessä elämässä, kyllä vai ei. Tarkoittaako tämä sitä, kuinka minun tulisi toimia? Ja näihin kyllä- ja ei-vastauksiin, niihin käytetään aina suuria arkanakortteja. Mutta me katsotaan niitä sitten myöhemmin. Sitten kolmas asia, mitä sä voit tehdä, on se, että sä annat jollekin kortille etukäteen jonkun merkityksen. Sä voit päättää niin, että okei, aina kun tämä miekkojen kuningas ilmestyy mun tulkintaan, niin se on se mun vesimies silloin. Miekkojen kuningas on siis vesimiehen kortti muutenkin. Tai aina kun mä näen pöydässä lanttien ritarin, niin se on sitten yhtä kuin tämä tietty neitsytmerkkinen ihminen. Ja sä voit päättää sun oman itses kohdalle. Kuka tarotpakan kortti sinä olet? Ootko sä ylipapitar, ootko sä vaikka erakko, maljojen kuningatar, hallitsija? Kuka sä haluut olla? Ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja päätä, mitkä kortit merkitsevät sinua. Voi niitä olla useampikin. Ja päätä, että joka kerta, kun sinä näet lanttien kuninkaan, niin se tarkoittaa sitä tiettyä kaurismerkkistä ihmistä sun elämässä. Tai joka kerta, kun sä näet kuolemakortin, niin se on se sun skorpiooni-ihminen. Eli anna se intentio universumille, ennen kuin sä aloitat sen tulkinnan. Ja tällä tavalla sä pystyt näkemään sen, että milloin siellä pöydässä näkyy kaksi eri ihmistä. Koska sä pystyt jo näkemään sieltä, että okei, tämä kortti on nyt tämä mun ihminen, joten kuka tämä sitten taas on? Ja sen jälkeen sä otat taas ne suuret arkanat käyttöön ja kysyt, että onko tämä joku toinen ihminen, kyllä vai ei, ja niin edelleen. Eli meillä on tosi paljon erilaisia keinoja varmistua näistä asioista. Ja sä voit käyttää tällaista tapaa kuninkaiden, kuningattarien, ritareiden ja lähettien osalta. Ja sä voit käyttää suuria arkanakortteja vastaamaan niihin kyllä tai ei vastauksiin. Ja sitten tietenkin meillä on aina käytössä se meidän oma intuitio, joka kertoo meille, että joo, kyllä tämä miekkojen ritari on nyt tämä tietty ihminen, koska hän itse asiassa käyttäytyy juurikin tuolla tavalla, kuin mitä toi miekkojen ritari edustaa. Tai sitten niin, että se on itse asiassa minä, joka käyttäydyn just tuolla tavalla ja joka on käyttäytynyt just tuolla tavalla, kuin mitä miekkojen ritari merkitsee. Ja sä voit käyttää myös niitä tarotkorttien astrologisia merkityksiä mukana määrittelemässä näitä asioita. Niin kuin mä just sanoin esimerkiksi, että minun skorpiooni, niin se on tämä kuolemakortti, koska se on skorpioonimerkin kortti. Tai sitten tämä on se neitsyt, tämä on se mun jousimies, tämä on oinas ja niin edelleen ja niin edelleen. Eikö vaan? Ja milloin hallitsija merkitsee sitten taas pelkästään sitä hallitsijaa? Ja milloin hallitsija edustaa sit yksinkertaisesti sitä oinasta, jonka sä tunnet? Ja milloin se tarkoittaa ihmistä, jolla on niin kuin hallitsijakortin merkityksen mukaan
vaikkapa jonkinlaisia aggressiivisia käyttäytymistapoja. Eli milloin mikäkin kortti tarkoittaa mitäkin. Koska kun susta tulee parempi tässä ja sun intuitiivisuus paranee, niin sä et ikään kuin, sä et tarvi näitä tarkistuspisteitä enää. Mutta ennen sitä meidän täytyy tarkistaa ja vahvistaa ja meidän täytyy harjoitella, meidän täytyy käyttää muita kortteja selvennyksessä ennen kuin me päästään siihen vaiheeseen, jossa me pystytään ihan vaan tuntemaan se. Tuntemaan se, jossa me voidaan niinku kysyä kysymys ja tuntea siihen se oikea vastaus. Kiitos. Kiitos taas jälleen. Ja me nähdään kurssin seuraavassa videossa. Moikka!